Me olemme kolmeen Pekkaan, Ilkan ja Sakarin kanssa tässä pitkin kevättä tästä teemasta keskustelleet ja päädyimme tämmöiseen aika napakkaan alustukseen, jonka jälkeen sitten voidaan keskustella, käydä sitä keskustelua tämän teeman tiimoilta sekä me puhujat keskenämme että sitten yleisö meidän kanssamme. Muutos on tarpeen tässä muuttuvassa maailmassa ja ilmastokasvatus on yksi mahdollinen työväline siihen muutokseen. Itse tässä pohjustukseksi ensin nostan muutaman näkökulman ilmastonmuutokseen ja ilmastokasvatukseen liittyen. Ensinnäkin, jos me ajatellaan ilmastonmuutosta tämmöisenä ilmiönä ja opittavana, nimenomaan opittavana ja opetettavana ilmiönä, niin se on todella hankala aihepiiri. Se on niin kutsuttu viheliäinen tai pirullinen ongelma, englanniksi wicked problem. Luonteeltaan se on hyvin monimutkainen, se on globaali ongelma, se on poliittisesti latautunut, äärimmäisen vaikea ratkaista. Ja sitten esimerkiksi koulun näkökulmasta olennainen piirre on myös se, että se ulottuu eri tieteenalojen alueelle. Se on siis tieteiden välinen kysymys tutkimuksen ja ongelman ratkaisun näkökulmasta ja myös opetuksen näkökulmasta. Se on siis oppiaineen rajat ylittävä aihe. Se ei mahdu yhteen laatikkoon, vaan se ylittää ne oppiaineiden väliset rajat ihan reippaasti. Ilmastokasvatus, koska se on näin laaja kysymys, sitä täytyy lähestyä myös aika laajalla kasvatuksen ja opetuksen otteella. Sakari Tolppanen, minä, Hannele Kantteli, Anna Lehtonen olemme yhdessä luoneet kokonaisvaltaisen ilmastokasvatuksen mallin, tämän niin kutsutun polkupyörämallin, jossa on 7 eri osa-aluetta tai laskutavasta riippuen 8 eri osa-aluetta, joita meidän mielestämme ilmastokasvatuksessa tulisi ottaa huomioon. Tieto on tärkeää, mutta tiedon rinnalla tarvitaan kriittisen ajattelun taitoja. Toisaalta kaikki kasvatus, oppiminen, opetus tukeutuu tähän polkupyörän runkoon, identiteettiin, arvoihin ja maailmankuvaan. Ja niiden käsittely ja reflektointi on myös ilmastokasvatuksessa erittäin olennaisia. Polkupyörä ei liiku ilman polkimia ja toiminta ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi on samalla tavalla aivan olennainen, välttämätön osa ilmastokasvatusta. Toisaalta sitten tarvitaan satula, jonka päällä istua, jotta on mukava polkea eteenpäin ja motivaatio osallistua tähän ilmastonmuutoksen hillitsemiseen tähtäävään toimintaan on tärkeä. Samaten se osallisuuden kokemus, että minä olen merkityksellinen tässä yhteiskunnassa ja tämän ongelman ratkaisemisessa ja toisaalta sitten se ymmärrys siitä, että tämä tematiikka koskettaa myös minua. Toiminnan esteet, se mikä meitä estää toimimasta, se on yksi tärkeä näkökulma. Lisäksi tulevaisuuden näkökulma, se mihin suuntaan, minkälaiseen suuntaan me ollaan yhteiskuntaa ohjaamassa. Ja sitten lamppu polkupyörässä kuvaa toivoa ja muita tunteita, sitä, että epätoivon tämmöiset hyvin vaikeat tunteet eivät saisi olla vallitsevia ilmastokasvatuksen tuloksena tai sen tapahtuessa, vaan toivon näkökulmaa tulee kasvatuksessa pitää yllä. Tärkeää on muistaa kasvattajana, opettajana, että yhteiskunnan muutos koskee myös kasvatusta. Ja on olennaista, että se koulu, päiväkoti, muu kasvatuksen yksikkö on osa sitä yhteiskunnan kestävän kehityksen prosessia. Tekee itse omassa arjessaan ja omilla teoillaan niitä tekoja, joilla yhteiskuntaa pyritään muuttamaan kestävään suuntaan. Tässä kuvassa pari ylpeää ja onnellista matematiikan ja fysiikan opettajaa seisoo oman koulunsa katolla sinne asennettujen aurinkopaneeleen keskellä. Että tämä on esimerkki tällaisesta konkretiasta, mitä koulussa voidaan tehdä. Toisaalta sitten koulun ja kasvatuksen suuntaan ehkä on tämmöinen suurempikin paine olla niin kuin merkittävä muutoksen tekijä yhteiskunnassa, kun ilmastokriisiä hillitään. Ulos onkalosta on lainaus tuolta Veli-Matti Värrin kirjasta Kasvatusekokriisin aikakaudella, joka saattaa joillekin kuulijoille olla tuttu. Värri kuvaa siinä nykyyhteiskuntaa ja ihmistä siinä tämmöisellä metaforalla, onkalometaforalla, jossa me ollaan siellä onkalossa ja me ollaan tavallaan ulkoistettu ne
se ilmastonmuutos tai ne muut ympäristöongelmat jonnekin sen onkalon ulkopuolelle. Ne on jossakin näkymättömissä, kokemattomissa, koskemattomissa, joihin ei tavallaan saada semmoista välityntä kosketusta niihin ongelmiin. Ja tämä pätee erityisen hyvin juuri ilmastonmuutokseen, joka on tulevaisuuden kysymys ja globaali kysymys, ja ne suurimmat ongelmat, jotka tällä hetkellä näkyy, ne ei välttämättä näy siinä meidän omassa elinpiirissä. Itsekin istun täällä mukavasti sisätiloissa, lämpötila on noin suurin piirtein sama riippumatta vuoden ajasta. Vettä tulee hanasta, jääkaapissa on ruokaa. Mikäs hätä tässä olisi, vaikka kuinka ilmasto muuttuu? Ja tästä ajattelusta Värri perään kuuluttaa, että meidän pitäisi päästä irti, ja kasvatus, opetus on ehdottomasti yksi ja niitä välineitä, joiden kautta me voidaan tätä meidän ehkä kapeaa maailmankuvaa muuttaa niin, että me päästään täältä onkalosta ulos, nähdään se maailma sellaisena kuin on ja pystytään ulottamaan meidän myötätuntoa myös siihen ympäröivään ympäristöön, muihin lajeihin ja sitten niihin ihmisiin, jotka eivät ole meidän oman kokemuspiirin välittömässä läheisyydessä. Tärkeä näkökulma vielä ilmastokasvatuksessa on lasten ja nuorten lisääntyvä ilmastohuoli. Tähän on nostanut tämän prosentin tuolta 2018 vuoden nuorisobarometrista. Peräti 2/3 vastanneista kertoi tuntevansa erittäin tai melko paljon turvattomuutta ilmastonmuutoksen vuoksi. Huolta on ilmassa ja toisaalta kaikkia nuoria ei kiinnosta. Osa on saattanut ehkä kuulla jopa liikaakin omasta mielestään näistä teemoista. Mutta tavallaan sen huolen ja sen ehkä niin kuin tämmöisen liikainformaation tai semmoisen kyllästymispisteen välillä joutuu opettaja tai kasvattaja tasapainottelemaan. Huolissaan on ehkä syytäkin olla, mutta sitten epätoivoiseksi asti ei pitäisi joutua, ei pitäisi ahdistusta tuottaa näille opetettaville, kasvatettaville nuorille. Viimeisenä tämmöisenä peruslähtökohtana ilmastokasvatukseen nostan vielä tämän ympäristökansalaisuuden näkökulman. Eli sen, tarjoammeko me lapsille ja nuorille tilaisuuksia olla niitä aktiivisia ilmastosta huolehtivia toimijoita, jotka polkevat sitä polkupyöräänsä eteenpäin sinne kestävään tulevaisuuteen. Eli annammeko mahdollisuuden olla ympäristökansalaisia tässä ja nyt vai vasta aikuisena silloin, kun tämän naavaparran pitilalla ehkä kasvaa se oikea parta. Ja tämä on tärkeä kehittämisen alue meillä kasvatuksen kentällä. Tämä näin johdantona, ja nyt annankin sitten puheenvuoron seuraavaksi Sakarille. Kiitos, Essi. Tästä onkin hyvä jatkaa. Tuossa tulikin jo esille se, että ihmisillä on paljon huolta ilmastosta, sekä nuorilla että aikuisilla. Mutta iso kysymys on se, että miten tämä sitten näkyy meidän teoissa, miten tämä näkyy meidän muussa ajattelutavassa. Ja siitä tässä muutama sananen. Ja niin kuin tuutte näkemään, niin myös tämä ilmastokasvatuksen pirullinen ongelman luonne näkyy myös tässä meidän ajattelutavassa. Eli jos Essi vaihdat seuraavaan. Eli tosissaan me tiedetään se, että ihmiset on valmiita tekemään jotain ilmastonmuutoksen eteen, mutta mitä he on valmiita tekemään? Niin tässä itselläni on ainakin jokseenkin iso huoli. Nimittäin tutkimukset vahvasti osoittaa sitä, että ihmiset on valmiita tekemään sellaisia pieniä tekoja, kierrättämään, sammuttamaan valoja ja vastaavaa. Mutta sitten kun sitä katsoo sen kokonaishiilijalanjälkipäästön näkökulmasta, niin ne on aika merkityksettömiä tekoja ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Tärkeitä tekoja ympäristön suojeluksen kannalta, mutta ilmastokriisiin ne ei riitä ratkaisuksi. Ja meillä on myös jonkinlaisia vääristymiä siinä, että ihmiset ajattelee helposti, että mä itse olen ympäristöystävällinen, mutta muiden pitäisi tehdä enemmän. Ja on huomattu, että mitä lähemmäksi me katsotaan, eli itsemme ja lähipiiriimme, niin sitä ympäristöystävällisemmiksi me itsemme mielletään, ja mitä kaukaisempi joku ihminen on, vaikka jossain toisessa maassa, niin ajatellaan, että he on vähemmän ympäristöystävällisiä kuin me itse. Eikä oikeastaan väliä, että missä päin maailmaa näitä kyselyitä tehdään, niin aina on sama tulos. Ja on huomattu myös, että tosissaan sitä vastuuta siis helposti lähdetään siirtämään sitten muille. Että ajatellaan, että muut on vastuussa. Helposti siirretään sitä vastuuta poliitikoille tai yrityksille tai muille yksilöille, mutta ei sitten niinkään olla sitä vastuuta itse valmiita kantamaan. Ja
myös yksilötasolta näkyy siinä, että ajatellaan, että muiden pitäisi tehdä isompia tekoja kuin me. Joten mä oon tykännyt kuvata tätä ilmastokasvatuksen kenttää vähän samanlaisin sanoin kuin mitä George Orwellin kirjassa kuvataan tässä Animal Farm-kirjassa, sitä mentaliteettiä, mikä on valloillaan. Eli me helposti ajatellaan, että joo, kyllä me ollaan kaikki syyllisiä tähän ongelmaan, mutta muut on enemmän syyllisiä kuin me itse. Ja aina totta kai tietystä näkökulmasta katsottuna tämä pitää paikkaansa. Mutta silloin, kun kaikki ajattelee näin, niin silloin asiat ei mene eteenpäin. Me huomataan tämä globaalissa kentässä, valtiot syyttää toisiaan lainausmerkeissä, eli ajattelee, että muiden pitäisi tehdä enemmän. Me nähdään tämä yksilöiden ja poliitikkojen välillä ja poliitikkojen kesken ja niin poispäin. Ja tietysti tästä on vaikea jatkaa, jos tätä ei muuteta tätä maailman ajattelutapaa. No, tietysti kasvattajina meillä on tosi iso rooli siinä, että miten me voidaan olla muuttamassa tätä ajattelutapaa. Ja tietysti siihen on monia juttuja, mitkä tähän liittyy, mutta on ainakin kaksi isoa tekijää, jotka mun mielestä olisi tärkeää olla siellä kasvatuksessa mukana. Eli seuraavalla slaidilla tosissaan on mainittu nämä, eli systeemiajattelu ja arvokasvatus. Ja mitä nämä nyt sitten tarkoittaa? No, systeemiajattelu ensinnäkin on sitä, että me ymmärretään, miten kaikki osa-alueet vaikuttaa toisiinsa. Tässä ilmastonmuutoksen hillitsemisessä meillä on kolme tekijää, meillä on yksilöt, meillä on poliitikot ja meillä on yritykset, eikä mikään näistä pysty yksinään toimimaan. Me tarvitaan toinen toisiamme, me äänestetään poliitikkoja, toisaalta poliitikot määrittää lakeja, me pystytään loppaamaan yrityksiin ja yritykset toisaalta markkinoi meidän suuntaan tuotteitaan. Eli nämä kaikki vuorovaikuttaa ja se, että me ymmärretään näitä vuorovaikutuksia, me pystytään paremmin toimimaan, me pystytään muokkaamaan niitä ensinnäkin meidän ympärillä olevia normeja, joita yksilöillä on, ja sitten myös vaikuttamaan näihin muihin kokonaisuuksiin, joita yhteiskunnassa on. Ja vaikka tämä tuntuu tosi yksinkertaiselta ajatukselta, niin olen huomannut, että kuitenkin tällaista systeemistä ajattelua puuttuu aika paljon, jolloin sitten ei päästä asioista eteenpäin, koska tuijotetaan vain yhtä ongelmaa, eikä nähdä niitä kerrannaisvaikutuksia. No, toinen juttu, mikä on sitten hyvin tärkeä, on arvokasvattaminen. Se, miten tätä toteutetaan ja miten me saadaan ihmiset arvostamaan ympäristöä enemmän, niin siitä keskustellaan tässä vielä myöhemmin. Mutta haluan tuoda sen esille, että tutkimukset vahvasti osoittaa sen, että ihmisillä, joilla on tällaisia ympäristöarvoja, englanniksi bias values, niin tällaiset ihmiset myös käyttäytyy paljon ympäristöystävällisemmin monella eri elämän osa-alueella. Se näkyy heidän autoilutottumuksissa ja se näkyy jopa heidän koko hiilijalanjäljessä. Ja uskon, että kasvatuksen keinoin me pystytään olla suuntaamassa ihmisiä enemmän siihen, että ihmisillä olisi vahvemmin tällaisia ympäristöarvoja. Ja seuraavaksi Ilkka tuleekin osittain tästä myös puhumaan toivon näkökulmasta. No niin, tervehdys minunkin puolesta. Eli tässä näkyy toivon mukaan nyt teille tämmöinen Lou Schafflan tekemä kuva siitä, että miten toivoa voitaisiin lisätä ilmastokasvatukseen. Ja nyt kun me ollaan tässä tällaisessa ulkonaoppimisen tapahtumassa, niin halusin tämän toivon näkökulman tässä tuoda nimenomaan tästä luontokasvatuksen perspektiivistä. Eli toivo on asia, joka kanavoi ihmisen toimintaa. Ja nyt tuossa kuvassa, jos tarkastelette sitä, niin siellä puhutaan tunteista. Ne voi olla kannustavia tunteita, sitten ne voi olla negatiivisia tai positiivisia, ja sitten tunteita, joita erityyppiset esimerkiksi ympäristötuhot aiheuttavat. Ja tässä kuvassa niin pyritään muissa palluroissa siihen, että yksilöllä syntyisi tämmöinen luontoyhteys. Ja tämä luontoyhteys on tosi tärkeä lapsuudessa ja se kantaa aikuisuuteen asti. Eli tästäkin on vahvoja tutkimuksellisia näyttöjä, että jos on kunnioittava suhde luontoon, niin se näkyy
vahvasti myös ihmisen käyttäytymisessä. Ja sitten siinä näkyy toiminta. Ja toiminta on myös yksi hyvin keskeinen rakentavan toivon näkökulma, että tehdään merkityksellisiä tekoja. No, jos pikkusen aukaisen tätä kuvaa vielä lisää, niin siinä näkyy ikään kuin kolme nuolta. Ja tuo ylin nuoli liittyy siihen, että minkä tyyppisiä kokemuksia meillä lapsuudessa on luonnosta, kuinka me ollaan oltu ja päästy luontoon, miten me ollaan voitu esimerkiksi tieteen ja taiteiden avulla saada selville luonnosta kaikenlaisia kiinnostavia ihmeellisyyksiä ja miten se on meitä innostanut. Ja tämä on sitten synnyttänyt meissä sellaisen luontopersoonan. Ja sitten jos mennään tuohon keskimmäiseen nuoleen, niin siinä näkyy se, että miten me vietämme aikaa vapaa-ajalla luonnossa, marjastetaan asennetaan linnunpönttöjä, niin kuin tuossa kuvassa ja niin edespäin. Ja näiden kautta me voidaan oppia sellaisia yksilöllisiä ympäristön kannalta merkityksellisiä toimintoja ja lisätä meidän toimijuutta. Ja tämän kasvavan toimijuuden kautta me voimme sitten tehdä kestäviä aloitteita. Eli se vaatii sen tiedon ja taidon, jotta me päästään sellaiseksi aloitekyvykkääksi henkilöksi. No, sitten tuossa alimmassa nuolessa näkyy se hyvin tärkeä osa, että meidän tulee jakaa näitä tunteita. Meillä täytyy olla luottamus sosiaalisiin toimijoihin. Sakari mainitsi esimerkiksi nämä poliitikot ja yritysjohdon ja niin edespäin. Meidän täytyisi luottaa niin, että ne kykenevät tekemään näitä ratkaisuja. Meidän täytyisi ajatella nämä ongelmat uudelleen, nähdä myös sitä positiivisia viestejä ja sitä kautta kuvitella, visioida parempaa tulevaista, parempaa huomista. Ja muistaa se, että nyt kasvattajana meidän tulisi tarjota niille oppijoille mahdollisuus kuvitella sitä ja mahdollisuus rakentaa sitä omaa tulevaisuutta. Ei niin, että me annetaan heidän vain odottaa sitä tulevaisuutta, vaan mahdollistetaan se tulevaisuuden rakentaminen. Ja on siis erittäin vahvat viestit, nyt jos teen synteesin tästä kuvasta, siitä, että luontosuhteella on toimijuutta vahvistava, tai syvällä luontosuhteella on toimijuutta vahvistava merkitys. Ja se tukee merkittävällä tavalla selviytymistä ja vähentää myös semmoista ahdistusta ihan tutkitusti, kun pääsee sen luontoyhteyteen. Ja sitten jos saisi seuraavan dian. Maria Ojala puhuu merkityksiä luovista teoista, jotka on hyvin keskeisiä silloin, kun puhutaan rakentavasta toivosta. Eli ne kasvatettavat saavat tehdä omassa lähiarjessaan sellaista, johon he kokevat saamansa kontaktipinnan. Ja tätä kautta pystyvät sitten vaikuttamaan siihen omaan arkeensa ja siinä tapahtuvaan ympäristökuormitukseen, ilmastokuormitukseen. Ja tähän me on nyt lyhykäisyydessä kuvannut tällaisen ilmastokasvatuksen toivon polun, jossa on ensiaskeleena kokemuksellinen oppiminen. Eli se, että miten me synnytetään se luonnon rakkaus ihan siellä päiväkodissa, no luonnollisesti on kotona tietysti, mutta sitten päiväkodissa ja sitten myöhemmin koulussa. Ja on hämmästyttävää, että tämä luonnonrakkaus, joka syntyy lapsuudessa, niin se kantaa hyvin pitkälle aikuisuuteen asti, jos ei sitten yksilöä tule jotain muita todella fundamentaaleja ongelmia omassa elämässään. Mutta se luonnonrakkaus on meidän niin ihmislajille sisäsyntystä. Sitä vaan tulee vaalia.
No, tässä toivon polussa on paljon karikoita ja epävarmia askeleita, niin siihen auttaa sitten tämmöinen dialogisuus ja vuorovaikutteisuus, yhdessä pohtiminen, yhdessä ratkaisujen etsiminen. Että me ollaan yhdessä esimerkiksi tämä ilmastokriisi nyt aiheutettu, niin yhdessä meidän tämä tulee myös ratkaista. Ja se on niin kuin tosi, tosi tärkeä näkökulma. No sitten kolmantena tuolla on toivon loikat. Ja tässä puhun transformatiivisesta oppimisesta, eli siitä, että miten me voitaisiin omaksua semmoinen muutoskyvykkyys omassa toiminnassamme. Eli miten me voitaisiin näitä systeemitason tarkasteluja tehdä, mistä Sakari mainitsi, myöskin käydä tämmöistä eettis-moraalista keskustelua. Me tarvitaan sellaista osaamista, me tarvitaan sitä vuorovaikutusosaamista, ja me tarvitaan ennen muuta sitä kykyä tehdä ratkaisuja, joka edesauttaa sen rakentavan toivon syntymistä. Ja näistä näkökulmista nyt, mitä tässä Essin ja Sakari ja minun alkupuheenvuorossa oli, niin me lähdetään nyt keskustelemaan sitten tarkemmin. Kiitos Essi, Sakari ja Ilkka teidän tosi hienoista puheenvuoroista ja tärkeistä puheenvuoroista tähän aikamme yhteen ajankohtaisiin vaan aiheeseen, eli ilmastokriisiin. Seuraavaksi tosiaan, niin kuin Ilkka sanoi, niin pääsette itse asiassa ensin kyselemään toisiltanne kysymyksiä, jonka jälkeen Leena nostaa myös yleisöstä esiin nousseita kysymyksiä. Sieltä ihan vapaasti saatte aloittaa, kellä on polttavin kysymys valmiina. Jos mä uskallan tästä nyt ehkä tähän tarttua, tähän Ilkan viimeiseen näihin toivon portaisiin. On kiinnostavaa, niin kun, miten korostat siinä sitä luonnonrakkauden merkitystä. Ja voisin kertoa ehkä ilmastokasvatuksen suhteen omaa ajatteluani joitakin vuosia takaperin, niin havahduin nimenomaan siihen, kun tämä luonnonrakkauden merkitys on ollut ympäristökasvatuksessa semmoinen hyvin vanhakin teema sieltä 70-luvulta alkaen. Ja yksi ehkä kipinä siihen, että me lähdettiin tekemään uutta mallia ilmastokasvatukseen, oli se, että tuntui, että ilmastokasvatukseen ei päde se semmoinen, että mennään siihen lähiluontoon ja tutkitaan sitä, että ilmastokasvatus vaatii jotain muuta, mutta itsekin olen kyllä itse asiassa päätynyt nyt sitten tähän niin kuin täyteen ympyrään, että ei sitä ilmastokasvatustakaan voi toteuttaa ilman tätä lähiluonnossa liikkumista ja sitä luontosuhteen tukemista, vaan se on ihan yhtä lailla välttämätön osa ilmastokasvatusta, vaikka se on globaali ongelma ja laaja ongelma ja hankala ongelma, johon ei pelkästään riitä se, että tulee ne lähimetsän ötökät tutuiksi, sillä niin kuin on oikeastaan, niin kuin, että se yhteys ei vielä sillä konstilla löydy, mutta ehkä tämmöisen pohdinnan heittäisi, että mitäs tuumaat tästä? Joo, näin se on, että ilmastonmuutos on siinä mielessä ennen muuta hyvin viheinen, että meidän aistit on me ollaan kyvyttömiä aistillisesti havaitsemaan se muutos, koska se tapahtuu kuitenkin niin kuin ihmisen aistien ulottumattomissa, eli muutokset tapahtuu varsin hitaasti. Mutta se, miksi haluan korostaa tätä luonnonrakkautta, niin kumpuaa siitä ajatuksesta, että silloin kun ihminen kokee jonkunlaista osallisuuden tunnetta johonkin, ja nyt tässä tapauksessa esimerkiksi lajeihin, niihin lajeihin syntyy sitten sellainen, voisin melkein sanoa, posthumaani näkökulma, että niitäkin aletaan arvottamaan ihan eri tavalla. Ja ne lajit kuitenkin ovat sitten sellaisia eläinlajit ja kasvilajit, jotka indikoivat eri tavalla sitä ilmastonmuutosta. Ja näin ollen lajeja häviää, uusia lajeja tulee eri alueille, esimerkiksi tänne pohjoisille leveyksille, mutta ne kertoo siitä muutoksesta, mitä meidän aistit eivät näe. Ja ne lajit ovat ikään kuin tällaisia
muutoksen malleja, jotka todella kertoo sen. Ja nyt jos näistä ei ole minkäänlaista niin kuin perusymmärrystä, että miten luonto ja miten ekosysteemi toimii, niin se ei ole tällaisen niin kuin ekosysteemisen systeemiajattelun syntymisen kannalta ollenkaan niin hyvä asia. Ja siksi haluan tätä korostaa. Joo, mulla on tähän liittyen kanssa ajatuksia ja voisin jatkaa tuosta. Olen varmaan just silloin muutamia vuosia sitten Essin kanssa tätä pohtinut, kun sitä polkupyörämallia kehitettiin ja mietittiin just tätä dynamiikkaa, mihin se tulee sen ympäristössä toimiminen sitten siihen kokonaiskuvaan. Ja ihan siis sellaisena konkreettisena esimerkkinä, että jos miettii vaikka Suomea nyt esimerkiksi, niin täällä voisi ajatella, että ihmisillä on aika hyvä luontosuhde versus monia muita maita. Mutta sitten jos katsotaan suomalaisten hiilijalanjälkeä versus muut maat, niin sitten taas sitä ei nähäkään, että tuolla logiikalla sen pitäisi olla alhaisempi Suomessa, mutta se onkin korkeampi. Eli me tiedetään, että ei ole sellaista suoraa syy-seuraussuhdetta ja samalla tiedetään, että siinä kaupungeissa monesti ihmiset saattaa olla enemmän huolissaan ilmastonmuutoksesta kuin maalla asuvat joidenkin tutkimusten mukaan. Mutta sitten samalla me kuitenkin tiedetään, että nämä biosferiset arvot, eli nämä ympäristöarvot on se tekijä, joka ohjaa ihmisten käyttäytymistä ja muun muassa näkyy sitten suoraan heidän hiilijalanjäljessä. Niin se haaste, jota itse tutkijana on kamppailu, enkä ole löytänyt tähän mitään tutkimusvastausta, enkä oikein tiedä edes, miten tätä tutkia, on just se, että miten näitä biosfäärisiä arvoja saadaan sitten nostettu ihmisillä esille tai vahvistettu ihmisillä. Ja uskon kyllä, että se luonnossa toimiminen ja liikkuminen on yksi tekijä, joka siihen vaikuttaa, mutta on varmasti monia muitakin tekijöitä. Niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Osaatteko kertoa, miten ympäristöarvoja voisi lisätä? No jos nopeasti kommentoin, niin en haluaisi käsitellä niin ilmastokriisiä ja monimuotoisuuskriisiä niin kovinkaan irrallisena ongelmana, jota nykyisen kaltainen ihmisen toiminta täällä telluksella tuntuu kiihdyttävän. Ja siinäkin mielessä tällaiset niin biosfääriset arvot on tärkeitä, puhutaan planeetaarista hyvinvoinnista. Mutta on aivan totta, mitä Sakari sanoi, että suomalaisen keskimääräinen hiilijalanjälki per capita esimerkiksi laskettuna henkeä kohden ja suhteutettuna vaikkapa bruttokansantuotteeseen, mikä on tietysti huono mittari, ja verrataan sitä Ruotsiin, niin Ruotsi pystyy tuottamaan hyvinvoinnin paljon pienemmällä pääkohtaisesti lasketulla hiilidioksidin tai kasvihuonekaasupäästömäärällä. Ja me monesti suomalaiset tuudittaudutaan, että me ollaan jo valmiiksi hyviä. Ja se näkyy esimerkiksi tässä kiinnostavasti, kun Sakari toi esille myös tämän maaseutukaupunkiasetelman. Eli vaikkapa nyt maatalous on yksi sellainen, turvepeltojen raivaus ja tämän tyyppiset, jotka tuottaa tavattoman paljon päästöjä, mutta on äärimmäisen vaikea täällä pohjoisessa Suomessa ratkaista niin ilmastokysymyksenä. Ja näin ollen niillä maalaisille tulee ehkä epätietoisuudestakin johtuen jopa vääriä käsityksiä siitä, että kuinka paljon se maatalous esimerkiksi kuormittaa. Samalla meidän tulisi välttää se, että me ei syyllistettäisi ketään tuottajia, vaan lähdettäisiin niiden tuottajien kanssa, niin kuin tehdään tällä hetkellä Suomessa, paljon hyvää yhteistyötä ja löydetään niitä ratkaisuja. Mutta tämä ei ole niin semmoinen joko tai, vaan tämä on meitä kaikkia koskettava yhteinen ongelma. Mä voisin ehkä vähän jatkaa vielä siitä arvokasvatuksen näkökulmasta, että Se on haastava alue. Arvot on jotain sellaista, mitä me omaksutaan kyllä siitä meidän ympäriltä, mutta niitä ei voi niin kuin pakottaa. Ja sitten kasvatuksessa, opetuksessa ne voi olla myös vähän tämmöinen herkkä aihepiiri, eli
opettaja saattaa kokea, että ei ole hänen asiansa myöskään niin kuin vaikkapa koulussa niin tuottaa mitään tietyn tyyppistä arvomaailmaa sille oppilaalle, vaan sen oppilaan tehtävä on itse rakentaa sitä omaa arvomaailmaansa. No näinhän se tavallaan tietysti on, mutta sitten toisaalta ne opettajan arvot, arvostukset, asenteet tulee läpi joka tapauksessa jollakin tavalla siinä oppimistilanteessa, ja tavallaan se, että jos ne yritetään pitää poissa, niin sekin on arvoratkaisu. Eli tietynlainen tämmöinen niin kuin jatkuva dialogi on varmastikin välttämätöntä näiden aiheiden tiimoilta joka tapauksessa, ja ehkä myös sen kasvattajan omien arvojen tiedostaminen, ja mitkä mahdollisesti on sellaisia arvoristiriitojakin omassa niin kuin maailmassa, eli mitä pidän tärkeänä, mutta toisaalta toimin ehkä itse ristiriitaisesti niiden omien arvostusteni suhteen. Ja tämä, että näistä voidaan sitten käydä myös keskustelua. Tähän ehkä nostan vielä sieltä meidän polkupyörämallista ne jarrut, eli se toiminnan esteet, joka on mun mielestä hyvä tapa niin kuin käydä kiinni siihen, että miksi meidän yhteiskunnassa ei toimita ilmastonmuutosta hillitsevästi kaikissa tavoissa, tai kaikin tavoin, mitä voitaisiin, ja mitkä tavallaan on niitä esteitä, mitä semmoiselle toiminnalle on, niin mulle ainakin se tuntuu aika sellaiselta tärkeältäkin näkökulmalta, että tarkastellaan kriittisesti sitä, että miten me toimitaan, miksi me tehdään niitä valintoja kuin me tehdään, mitkä on sellaisia, joihin voidaan vaikuttaa ja mitkä on sellaisia, joihin ei voida, ja miksi joihinkin on helpompi, miksi jotain ehkä ei halutakaan tehdä toisella tavalla ja näin edespäin, niin silloin saadaan tavallaan semmoinen sekä niin kuin myös käytäntöön limittyvä ja siihen konkretiaan limittyvä arvokeskustelu liikkeelle. Joo, kyllä. Sakarikin voi varmastikin tästä täydentää, mutta mulla on yksi arvoista tuli vielä sellainen ajatus mieleen, että niin kuin opettajana, kasvattajana, niin kuin Essi sanoi, niin vielä niin kuin toistan sen, että on minusta tosi tärkeää, että se kasvattaja tunnistaa ne omat arvot, mitä arvottaa. Siis jos ajattelee, että arvosana, niin kuin sitä perus niin kuin runkoa siitä, niin kysymys on siitä, että mitä arvottaa niin kuin ihmisenä, minkä tyyppisiä asioita. Ja sitten toinen näkökulma niin on se, ettei kasvattajana tukuttaisi niitä omia arvojaan, vaan ennen muuta tarjoaa niitä välineitä, oppimistilanteita, joissa se kasvatettava voi tunnustella niitä omia arvoja, pohtia, että miksi toimii, nyt jos puhutaan vaikka nuoresta, että miksi nuori toimii tietyllä tavalla. Joo, ehdottomasti samaa mieltä just siitä, että opettaja pystyy aika paljon valitsemaan, että minkälaisia keskusteluja myös siellä luokkahuoneessa käydään tai oppilaiden kanssa. Eettisiä kysymyksiä pystyy monesti nostamaan ja sitten opettaja päättää, minkälaista opetusmateriaalia käyttää. Siinäkin on tietynlaisia eettisiä valintoja mahdollisesti tai ainakin sitten kasvatuksellisia ja arvovalintoja. Et toki jos suoraan oppikirjaa käyttää, niin ehkä sitten ei niinkään, mutta sieltäkin saattaa joitain asioita nostaa enemmän kuin toisia, että mistä se johtuu. Niin samalla tavalla kuin Ilkka tuossa mainitsi, niin peräänkuulutan sitä, että opettajan on tosi tärkeää olla tietoinen niistä omista arvoistaan ja sitten myös toki peilata sitä sinne opetussuunnitelmaan. Meidän opetussuunnitelmahan on hyvin arvokeskeinen verrattuna monien muiden maiden opetussuunnitelmiin. Et siellä selkeästi määritetään ne arvot ja siellä kestävä kehitys on yksi näistä arvoista. Ja varsinkin nyt yläkoulun opettajana peilaan siihen, että mitä siellä on, niin sitten kuitenkin siellä, jos mennään niihin yksityiskohtiin, että mitä pitää opettaa, niin ne on aika väliä. Et siellä on ne ohjaavat arvot, mutta ei siellä kerrota kovin tarkasti niitä yksityiskohtia. Et siinä sitten opettajan omat arvot tulee peliin, että hän miettii, että okei, jos pitää joku ilmiö opettaa, niin minkälaisia esimerkkejä mä otan esille. Puhunko mä siinä yhteydessä jostain vaikka ilmastonmuutokseen liittyvistä haasteista, mitkä liittyy vaikka johonkin kaivosalaan tai vastaavaan, ja sitten niiden haasteiden ympärille pystyy kyllä luomaan sitä opetussuunnitelmaa tai niin kuin täydentää tai opettaa sitä, mitä se opetussuunnitelma myös vaatii. Että monien kansainvälisten kollegoiden kanssa, kun juttelee ja yrittää kertoa, miten Suomen opetussuunnitelma toimii, niin
heidän on vaikea ymmärtää sitä, koska monessa maassa saattaa olla kymmeniä sivuja per aine ja kerrotaan tasan tarkkaan, mitä pitää opettaa ja missä vaiheessa, kun taas Suomessa meillä on se hyvä puoli, että annetaan paljon vapautta siinä, vaikkakin toisaalta siinä on sitten omat haasteensakin. Että sitten meillä ei ole ehkä niin yhteenmukainen se opetus jokaisessa koulussa kuin jossain toisessa maassa, joka taas tuo esille sen, että opettajan arvo tulee aika vahvasti näkyviin sen luokkahuoneessa. Juuri näin. Ja nyt hiljattain tuli, olikohan viime viikolla kyselytutkimus tuolta Oulun suunnalta, siis pohjoissuomalaisia nuoria, niin vapaus on myös yksi arvo. Niin nuoret on aika, se oli mielenkiintoinen tulos, että toisaalta nuoret niin sanoivat, että ilmastonmuutoksesta tuputetaan liikaa, toisaalta ei. Sitten ollaan niin valmiita tekemään monenlaisia juttuja, mutta sitten yksi, mistä ei olla valmiita luopumaan, on matkustaminen. Eli lentoliikenne yhtenä tällaisena, jos ajatellaan nyt vapautta matkustaa siivillä kaukomaille, niin on niin henkilötasolla laskettuna niin hyvin merkittävä hiilijalanjäljen suuruutta kasvattava päästölähde. Ja tietysti Suomessa on pitkät etäisyydet, että jonkun verran sitä lentoliikennettä on, mutta näissä nyt minusta näkyy näistä nuortenkin, vaikka he ovat nykyään hyvin valveutuneita, niin sellainen tiettyjen arvojen painottuminen, että joistakin ollaan valmiita luopumaan, joistakin ei. Ja Essi tietää paljon näistä oman väitöskirjansa myötä näistä niin sanotusta pienistä teoista, että semmoisia on niin kuin helppo tehdä, sammutetaan valoja ja näin päin pois, mutta sitten semmoiset isot merkitykselliset teot, mitä esimerkiksi Sakari jossakin artikkelissaan tarkasteli, että miten opettaja-opiskelijat hahmottavat isoja ja pienten teojen päästövaikutuksia, niin tulee kiinnostavasti esille se, että pienet teot on niin kuin helppo toteuttaa, niitä tehdään ja niitä ajatellaan hyvin, niin kuin, jos suoraviivasta nyt vedän tässä ajatusta kokoon, niin ajatellaan niin, että ne pienet teot ovatkin isoja tekoja. Ja sen vuoksi haluaisin korostaa sitä tietoa niin kuin ympäristö- ja ilmastokasvatuksen pohjana. Että meillä tarvitsee olla vahva tietoperusta, johon me pohjataan se esimerkiksi ilmastokasvatus. Mitä ajatuksia tästä? Tämä on tärkeä, ehdottoman tärkeä näkökulma ja jollakin tavalla ehkä mielelläni heittäisinkin keskustelua eteenpäin juuri siihen, että miten se toimijuus ja tieto kytkeytyy toisiinsa. Ja musta tuntuu, että Sakarilla olisi siellä nyt juuri varmaan hyvä ajatus tähän, vai oliko? No ei ollut just tohon. Jos sulla oli joku ajatus just tohon, niin sano vaan eka. Kerro sä ensin, niin mä pyörittelen sitten eteenpäin sitä teemaa. Okei. Joo, mulla oli tohon tietopuoleen, ja ehkä linkittäisin sen taas siihen arvottamiseen, että tutkimukset osoittaa, että tieto on joksenkin vähän, että siinä on ehdottomasti petrattava, että ymmärretään, mitkä teot on niitä kaikkein merkityksellisimpiä. Mutta sitten samalla me tiedetään, että on ne tietyt jutut, mutta ihmiset ei ole valmiita luopumaan, kuten vaikka se lentäminen. Ja nyt jos mietitään meidän opettajaopiskelijoita, niin he pystyisivät aika helposti vähentämään hiilijälkeä noin 30%. Ihan yksinkertaisesti sillä, että ei lentäisi tai vähentäisi sitä huomattavasti ja vähentäisi autoilua huomattavasti, eli miettii asuinalueen sen mukaan, että ei välttämättä tarvitse autoa. Ja sitten loput tulee ruokailusta. 30% olisi siinä, mutta ihmiset keskittyy tosi paljon siihen 1-2%, joka tulee sitten kierrättämisestä ja valojen sammuttamisesta. Ja okei, kaikki on tärkeitä, mutta mietin monesti, että onko tässä sellaista petosta tai itsepetosta ihmisillä, että tehdään niitä tiettyjä tekoja ja ajatellaan, että mä oon nyt tehnyt oman osani, eikä sitten olla valmiita tekemään sitten niitä isompia tekoja. Tuohon nyt sitten jatkan tämän toimijuuden näkökulman. Eli tavallaan juuri se, että ne pienet teot on helpoimpia. Yleensä ne hyvin pienet teot on kaikkein helpoimpia, mutta niiden merkityksellisyys on sitten ilmastonmuutoksen näkökulmasta myös aika mitätön.
itse esimerkiksi jätteiden lajittelu ja erityisesti roskien kerääminen on sellainen, että mä ärsyynnyn joka kerta, kun joku sotkee roskien keräämisen ilmastokasvatukseen, koska niin kun, sillä ei nyt niin kun sen ilmastonmuutoksen näkökulmasta ole merkitystä, että ehkä merten muoviroskan, mutta ei ilmastonmuutoksen kannalta. Ja tavallaan niin kun se, että kasvattajina me pystyttäisiin tukemaan sitä semmoista niin kun, yhteisöä ja yhteiskuntaa muuttavaa toimijuutta, sitä semmoista, että yhdessä tehdään ja tehdään niin kuin muitakin kuin vain sitä minun käyttäytymistäni rajoittavaa tai muuttavaa toimintaa, niin sen tyyppistä toimijuutta ja toimintaa kannustaisin ilmastokasvatuksessa. Ja se on mahdollista, se on täysin mahdollista koulun kontekstissa. Meillä on hienoja esimerkkejä. Olin itse aamulla kuuntelemassa tätä muuttuva koulupuheenvuorosessiota, missä Sanni Virtanen kertoi vantaalaisen Ruusuvuoren koulun toiminnasta, ja sitten taas omassa työssäni olen yhteistyössä Lempäälän lukion kanssa. Siellä on aivan mahtavat ilmastosoturit, jotka saavat vaikka mitä huikeita asioita aikaiseksi. Ja tämän tyyppisiä niin kuin toimintamuotoja pystytään luomaan, ja nuoret pystyvät vaikka minkälaisiin toimintamuotoihin. Ja samaten vaikka vihreä lippuohjelmassa, niin aika pienetkin oppilaat, jopa päiväkoti-ikäiset lapset, pystyvät ryhmänä yhdessä tekemään aloitteita, ideoita, niin kuin kehittämään sitä yhteisöllisesti, sitä niin kuin ilmastotyötä tai ympäristötyötä. Mutta se on jotakin, mihin ei olla ehkä totuttu. Eli se ei ehkä mahdu siihen semmoiseen niin kuin perustoimintamuottiin, ja se vaatii sen motivaation ja sen kehittämisen ja sen organisaation tämmöisen hyväksymisen, että tämän tyyppinen toiminta pystyy etenemään. Nyt tässä vaiheessa me tiedämme, että tätä olisi todella herkullista jatkaa eteenpäin, mutta koska olisi hienoa saada myös aikaa yleisön kysymyksille, niin tässä vaiheessa kysyn Leenalta, että onko meille tullut kysymyksiä yleisöltä? Joo, kiitos. Täällä on tosiaan mietitty myöskin tätä arvojen ja tekojen ristiriita-asiaa. Siitähän te olette nyt jo jonkun verran puhuneetkin. Sitten on vähän pohdittu, että mikä voisi olla tämmöinen luontosuhteen määritelmä oikeastaan. Ja sitten tätä systeemiajattelua, että oikeastaan sitä olisi ensimmäisenä ehkä kysyä, että miten systeemiajattelua voisi opettaa. Että jos teillä olisi antaa jotain konkreettisia esimerkkejä täältä nimenomaan ilmastokasvatuksen näkökulmasta tähän systeemiajattelun opettamiseen. Siis tämä systeemiajattelu on tietysti hyvin laaja, mutta jos jotain kerron siitä, niin systeemiajattelussa on oleellista tunnistaa erilaisia elementtejä ja ennen muuta että elementtien välinen vuorovaikutus. Ja tämä vuorovaikutus paljastaa jotain sen systeemin luonteesta. Sitä analysoimalla päästään niin kuin hyvin pitkälle perille siitä, että mitä tapahtuu sen systeemin sisällä tai toisaalta miten se systeemi vuorovaikuttaa ulkopuolelle. No nyt jos tätä jotenkin konkretisoi, niin mitä se tarkoittaa sitten kouluyhteydessä, koulukasvatuksessa, niin voidaan lähteä tutkimaan esimerkiksi joidenkin tuotteiden valmistamisen prosessia ja sen eri vaiheiden kytköksiä ilmastonmuutokseen, ympäristökuormitukseen ja niin edespäin. Eli esimerkiksi tällä tavalla voidaan sitä systeemiajattelua tukea. Että se niin kuin elementtien osasten välinen muutos on se avain tässä systeemiajattelussa. On olemassa aina joku tämmöinen emergenttinen, joku systeemi, joka tämmöinen emergenttinen vaihe, jolloin joku uusi asia ilmaantuu. Ja silloin se voi olla esimerkiksi hyönteiskato, joka on tämmöinen emergentti ilmiö, joka on tullut, jota pitkään pohdittiin, että mihin ne mehiläiset häviävät. Ja sitä, kun lähtee systeemistä tarkastelemaan, sieltä nähdään monenlaisia kytköksiä. Ja yhtenä esimerkiksi nämä neonikotoidit, jotka jollain tavalla mehiläisten hermostoa vaikuttaa ja sillä tavalla tuhoaa mehiläisyhdyskuntia ja vaikuttaa pölyttämiseen. Eli tässä systeemisessä ajattelussa on myös haasteena se, että pitää olla sitä tietoa, jotta pystyy käsittelemään niiden osasten välistä vuorovaikutusta. Joo, mä voisin jatkaa ihan konkreettisella esimerkillä ja korostan just että systeeminen ajattelu vaatii hyvin paljon tietoa ja opettajana se vaatii hyvin paljon sitä prosessin ohjaamista,
että se ei niin kuin tule ihan luonnostaan silleen, että annetaan vain nettiä ja pyydetään oppilaitoksista surffaamaan, että mitä netistä löytyy. Mutta nyt viime aikoina mediassa on ollut tämä Shellin tapaus, että oikeus päätti, että Shellin pitää vähentää päästöjään, oliko 45% vuoteen 2030 mennessä. No, systeemiajattelun näkökulmasta, systeemiajattelu ja tällainen strateginen ajattelu itse asiassa hyvin lähellä toisiaan, tai skenaarioajattelu. Jos lähdetään miettimään nyt skenaarioita, mitä nyt se tarkoittaa Shellille? No, Shellhän voi halutessaan myydä vaikka osan niistä porauslauttoistaan ja ostaa sitten vaikka tuulienergiaa, ja se täyttää sitten ne lain ehdot. No, mutta mitä se tarkoittaa? Ne porauslautat on edelleen jonkun omistuksessa, ja ne saattaa myydä sitä öljyä vaikka Kiinaan, missä ne ihan mielellään ostaa sen. Eli vaikka tästä nyt on hirveästi purrattu, niin onko tämä aidosti ratkaissut mitään ongelmaa? No, mitä sitten tarvitsisi tehdä, että tämä ongelma ratkeisi? Niin se pitäisi tapahtua siinä energiamurroksessa. Meillä pitäisi saada enemmän tuulivoimaa, enemmän aurinkoenergiaa. No, onko niitä mahdollisuus tuottaa enemmän kuin mitä tällä hetkellä tuotetaan tai on niin kuin skenaarioissa tuottaa? Ja siinä tulee sitten taas tietyt raaka-aineet vastaan tai metallit, mitä ei yksinkertaisesti ole riittävästi louhoksi, jotta niitä saadaan. No, mitä muita vaihtoehtoja on? No, esimerkiksi ydinvoima. No, mitä se sitten aiheuttaa ajatusten maailmassa esimerkiksi? Ihmiset vähän kammoksuu sitä, siinä on paljon erilaisia uhkia ja niin poispäin. Eli kaikissa näissä vaihtoehtoissa on hyviä ja huonoja puolia, ja sitten se systeeminen ajattelu on sitä, että okei, ymmärretään näitä eri riskejä ja mahdollisuuksia, mutta nyt koska kyseessä on pirullinen ongelma ja jotain pitää tehdä, niin meidän pitää näistä huonoista vaihtoehdoista valita joku, mikä se on. Niin just se, että miettii niitä eri skenaarioita, että mitä tapahtuu, kun jotain tapahtuu tai muuttuu meidän yhteiskunnassa. Mä lisään ennen kuin Anna kerkee keskeyttää mua, niin vielä pikaisesti vähän ehkä pienempien lasten näkökulmasta se sopivan teeman systeemiseen ajatteluun, ihan siis vaikka ruoka, mistä se tulee ja mikä siihen vaikuttaa, että mitä me syödään, ja ei vain se semmoinen niin kuin tavallaan kuvakirjatarina siitä, että miten se lehmä laiduntaa siellä ja se peruna kasvaa siinä vieressä, vaan sitten tämä meidän globaali ruokasysteemi, niin sitäkin voidaan aika pienten lasten kanssa jo tarkastella, että mistä kaikkialta ruoka meidän keittiöön matkustaa ja mitä kaikkea se vaatii, että näin pystyy tapahtumaan. Tämä oli loistava esimerkki, missä päiväkodissa lapsi saattaa kysyä, tai se on selvinnyt, että me syödään perunaa, ja lapsi saattaa kysyä, että miksi me sitten syödään ulkolaista perunaa. Mutta nyt seuraavaksi, Essi, aloitatko aiheesta kiteyttämisen? Ole hyvä. Kiitos, tämä tuli jotenkin vähän, vaikka tiesin itse, että kyllä se tässä kohtaa tulee, niin näin napakasti ehkä mikä se mun tämmöinen keskeinen viesti ilmastokasvatuksesta olisi, mitä haluan juuri sinun siellä yleisössä muistavan, on se, että tämä on viheliäinen, opittava ja opetettava aihe. Se on monimutkainen, hankala, globaali, vaikea ratkaista, mutta se on äärimmäisen tärkeää, että ilmastokasvatusta kaikilla kasvatuksen ja koulutuksen asteilla kehitetään, koska kasvatus ja koulutus on niin olennainen osa tätä yhteiskunnan muutosta kohti kestävää tulevaisuutta. Ja hyvässä ilmastokasvatuksessa toimitaan monipuolisesti eri oppiaineiden näkökulmasta, tehdään kaikenlaista, otetaan se toiminta mukaan, käydään sitä eettistä dialogia niiden pienten ja vähän isompien ihmisten kanssa, ja sitten sisällytetään mukaan se ratkaisujen näkökulma. Kaikessa tässä ilmastokasvatuksessa, mitä itse haluan kannustaa tekemään, on se, että pidetään tämmöinen toivon ilmapiirin luominen tavoitteena, vaikka sitten muuttamalla sitä maailmaa ympärillä, niin kuin muutamat koulut on tehneet. Eli tavoitteena ei ilmastokasvatuksessa ole se, että kasvavat nuoret lapset joutuisivat sen semmoisen ilmastoahdistuksen valtaan, vaan että he saisivat voimaantumisen kokemuksia ja pystyisivät toteuttamaan sitten sitä ilmastonmuutoksen hillitsemistä omassa elämässään. Joo, mäkin korostaisin sitä, että meillä ei tosissaan ole mitään hopean nuolta, jolla nämä ongelmat ratkaistaan, mutta mä uskon, että kun me tehdään asioita monella rintamalla, niin asiat menee eteenpäin. Ja tietysti se, mistä lähtee liikkeelle, on me itse. Ja haastaisin jopa kaikkia miettimään sitä omaa hiilijalanjälkeä. Uskon, että on mahdollista elää vaikka niin, että on puolet siitä perussuomalaisen hiilijalanjäljestä. Lähtee siitä liikkeelle, toimii esimerkkinä
ja sitä kautta on myös kannustamassa muita toimimaan. Ja tietysti haalisien ympärille porukkaa, joiden kanssa yhdessä tehdään, niin ne ei sitten tule uupumusta siinä matkan varrella. Ja esimerkkinä oleminen on myös tosi tärkeä opettajana, kasvattajana. Voidaan olla esimerkkinä tietysti meidän toiminnassa ja meidän puheissa ja sitten myös siinä, miten me ajatellaan. Eli myös tätä systeemistä ajattelua me pystytään meidän omilla puheillamme myös mallintamaan sitten oppilaille. Ja tietysti ei ehkä ihan paras vertaus just tähän kontekstiin norsuun liittyen, mutta mä tykkään siitä ajatuksesta, että norsukin syödään palasina. Tietysti kun meitä on useampia syömässä sitä, niin sitä helpommin se tulee varmasti syödyksi. Eli tämä vaatii sitä, että useampi ihminen toimii ja sitä, että me aloitetaan jostain ja lähdetään liikkeelle sen sijaan, että jäätäisiin laakereille lepäämään. Eli tiivistäisin niin, että ollaan itse se muutos, jota me toivotaan näkevämme meidän ympärillä. Tartutaan härkää tarvesta, mutta tietysti varotaan sitä, että me haukutaan väärää puuta, ei kiinnitä huomioon väärin asioihin. Ja rakennetaan yhteisö, jonka kanssa voimme viedä asioita yhdessä eteenpäin. Niin mä uskon, että kun me tehdään näitä kolme asiaa ja kun me mallinnetaan näitä sitten myös niille, joiden elämässä me vaikutetaan, niin kyllä ilmastonmuutos näillä saadaan takaisin. Nyt kun me ollaan ulkona ulos out tapahtumassa ja oli puhetta aikaisemmin toimijuudesta, niin luokan koulun ulkopuoliset oppimisympäristöt tarjoavat valtavan paljon erilaisia mahdollisuuksia ilmastokasvatuksessa, joiden avulla voidaan lisätä oppilaiden toimijuutta, opiskelijoiden toimijuutta. Eli ollaan yhteistyössä erilaisten tahojen kanssa opettajana, opiskelija oppilaslähtöisesti pohditaan sitä, että millä tavalla siinä heidän arjessaan voidaan nyt mukaan ottaa jotain vaikkapa metsän istutusta tai jotain muuta, jonka avulla voidaan vaikuttaa siihen muutokseen myönteisellä tavalla. Näin laajasti ja laajassa kuvassa haluaisin sitä korostaa, että me tarvitaan ehdottomasti tekoja. Eli meillä on Suomessakin valtavat nyt hiilineutraalisuustavoitteet, meillä on valtava kuilu kuitenkin tavoitteiden ja toimien välissä. Ja siinä, että sitä kuilua voidaan lähteä parsiin umpeen, niin tarvitaan ehdottomasti ilmastokasvatusta myös tueksi. Eli se on muuten tavattoman haastavaa. Eli meidän tulee kasvattajien olla muutoksen tekijöitä. Ja se, että millä tavalla sitten päästään näihin tekoihin, niin edelleen haluan korostaa niitä tunteita, otetaan ne huomioon. Me tarvitaan tietoa ja sitten me tarvitaan muutoskyvykkyyttä tehdä ne tarvittavat muutokset. Ja tässä myös peräänkuulutan sitä oppimista niin koulussa kuin myös meidän aikuisten keskuudessa. Kiitos näistä ajatuksista. Vielä meillä on hetki aikaa. Kysyisin sellaista, että Ilkka itse asiassa nostikin jo nämä puunistutukset, mutta koska me tosiaan ollaan täällä ulosoltaut tapahtumassa, joka on Suomen suurin ulkonaoppimisen tapahtuma, niin vielä voisi Essiltä ja Sakarilta ottaa pienet vinkit kaikille kuulolle, että miten ilmastokasvatusta voi toteuttaa myös ulkona. Eli puiden istutus oli yksi esimerkki, mitäs muuta? No, muistuttaisin tässä, että ulkona oppimiseen, jos käsitetään se, että se on siellä luokkahuoneen ulkopuolella, niin voidaan ottaa se oma koulurakennus semmoiseksi, jota lähdetään tutkimaan. Eli ei olla pulpettityöskentelyssä, vaan lähdetään tekemään tutkimusta siinä omassa koulurakennuksessa. Ja sitten voidaan ottaa vaikka se koko oma kunta, eli mennä vierailulle energialaitokselle ja erilaisiin paikkoihin tavata koulun ulkopuolisia yhteistyökumppaneita ja sillä tavalla niin kuin ei ehkä välttämättä työskennellä luonnossa, mutta kuitenkin luokkahuoneen seinien ulkopuolella. Joo, itsellä oli hyvin samantyyppisiä ajatuksia kuin Essillä, eli katsotaan tätä rakennettua ympäristöä, jossa kuitenkin nämä ilmastopäästöt pääsääntöisesti syntyy. Eli voidaan just käydä tehtailla vierailemassa, perehtyä meidän energiajärjestelmään, ehkä jossain rakennuksessa on pistetty maalämpö pystyyn tai aurinkopaneeleita tai vastaavaa, jos pystyy siellä seuraamaan jotain energiankulutusta ja sen tyyppisiä.
ja sitä kautta lähtee rakentamaan sitä systeemiajattelua myös siihen kannustaisiin. Kyllä, kiitos näistä. Erinomaisia esimerkkejä. Saanko vielä lisätä? Saat lisätä vielä. Sulla on minuutti. No niin, eli eli jos halutaan sitä ilmastojärjestelmää, miten ilmasto, mikä on ilmasto, mikä on sää, niin se ulkona oppiminen on siinä hyvin keskeinen. Eli tehdään tutkivaa oppimista luonnossa ja ympäristössä. Tehdään mittauksia, perustetaan lumilinjoja ja tutkitaan, että minkälaiset on talvet, miten sää ilmenee eri aikoina ja niin edespäin. Ja verrataan niitä tietoja sitten vaikkapa 30-vuotiseen keskiarvoihin ja päästään niin kuin ymmärrykseen siitä, että mikä on sää ja mikä on ilmasto, mikä on ihan perusymmärrystä. Perusymmärrys, kun puhutaan ilmastonmuutoksen tai ilmastokasvatuksen opettamisesta. Kyllä. Nyt siirryn tänne toiselle kameran puolelle. Minä kiitän Essi, Ilkka ja Sakari tästä näistä teidän todella ensinnäkin antoisasta keskustelusta, mutta myös teidän esityksistänne. Ja myös yleisölle kiitos tässä vaiheessa.